Moi! Mä oon nyt Urho Kekkosen kansallispuistossa täällä Kiilopäällä ja mä oon menossa vaeltamaan viikoksi tonne yksin. Nyt on siis lokakuun puoliväli, eli tää Kiilopään tunturikeskus on nyt varsinaisesti kiinni ja täällä ei muutenkaan ole ihan hirveästi nyt porukkaa ainakaan autojen perusteella tuossa parkkipaikalla. Eli tää on vähän tälleen off-season. Nyt ei ole enää oikein syksy, mutta ei ole ihan vielä talvikaan. Eli tää on nyt semmoista aikaa, että sataa lunta ja itse asiassa ensilumi onkin jo satanut tossa viime viikolla. Mutta se suli pois ja nyt tällä hetkellä ei ole lunta. Mä oon ollut aikaisemmin kerran täällä vaeltamassa täältä Kiilopäältä käsin. Just mä vaelsin sen Luirojärven kierroksen silloin. Ja se oli kesällä pari vuotta sitten. Mut nyt mä oon ekaa kertaa tähän vuoden aikaan vaeltamassa. Ja vähän suoraan sanottuna jännittää, koska mä oon tällä kertaa myöskin yksin täällä. Tää ei ole siis mun ensimmäinen vaellus yksin. Mä oon aikaisemmin ollut Haltilla yksin ja sit Japanissa tosi monissa paikoissa, joten siinä mielessä ei jännitä niin paljon, mutta tää on eka kerta tällaiseen vähän välivuoden aikaan, milloin mä en ihan tiedä, että mitä tää sää tuo tullessaan. Tuossa seinässä olevan mittarin mukaan täällä on tällä hetkellä 3 astetta plussan puolella ja säätiedotus sanoo, että -4 voisi mennä tuossa yöllä, mutta muuten sitten varsinkin tässä loppuviikosta niin lämpenisi ihan plussan puolelle. Rinkkapaino 23 kiloa. Testasin just tuossa mittarissa, eli ihan suht paljon tuli vahingossa pakattua mukaan, mutta toisaalta tää on viikon reissu ja mulla on nyt aika paljon ekstraa myöskin vaatteita ja tämmöistä, koska haluan pysyä lämpimänä. Suunnitelmana mulla on nyt tänään kävellä Rautulammen autiotuvalle ja olla siellä yötä. Ei muuta kuin lähdetään retkelle. Tervetuloa mukaan! Pieni valonkajastus tuolla. Muuten täällä on ihan pilvistä. Viilanpään autiotuvasta nousee savu. Mennään katsomaan, onko siellä jotain porukkaa. Tässä oli muutama päiväretkeilijä täällä tuvassa syömässä eväitä ja ne tosta just lähti. Ei ollut kuulemma nähnyt ketään muita yöretkeilijöitä täällä, että saa nähdä, onko mä ainut. Kyllä täällä vieraskirjassa on joku kirjoittanut, että on ollut just muutaman yön reissulla täällä. Mä olin suunnitellut tätä retkeä aika paljon, koska tähän liittyy niin paljon semmoista epävarmuutta sen sään suhteen. Et mä olin tavallaan miettinyt kaikki skenaariot, että mitä jos... No sen mä olin päättänyt, että mä tuun tänne joka tapauksessa, että mä ostin ne junaliput. Mutta mitä jos olisi ihan hirveästi lunta, niin sitten mä olisin ottanut lumikengät. Ja sitten jos taas olisi ollut sillain räntää tai semmoista suht märkää, niin mä olisin ottanut varmaan sit kumisaappaat. Mutta mä nyt sitten päädyin, vaikutti siltä, että ei ole mitenkään ihan hirveän märkää, mutta ei ollut semmoista täyttä lumihankeakaan niin kuin tulossa. Niin sitten mä päätin lähteä ihan näillä vaelluskengillä vaan. Mutta nyt musta tuntuu, että kävi ihan hyvä tuuri. Että nyt mulle sattui aika hyvä kohta tähän. Että just viime viikolla oli paljon lunta, mutta nyt ei ole, niin täällä on ehkä vähän helpommin nyt kulkea kuin viime viikolla. Ainakin tuossa vieraskirjassa joku oli kirjoittanut, että oli tullut tähän pitää taukoa räntäsateelta. Täällä on vanhoja poronhoitoaitoja ilmeisesti, muistaakseni nää. Tässä on Kuutamokuru. Ja mä tajusin, että mä näen tän nyt ekaa kertaa tällainen ilman lunta. Nimittäin silloin kun mä viimeksi olin täällä, niin me kierrettiin just eri reittejä tonne syvemmälle UKK-puistoon. Kerran mä oon ollut hiihtämässä täällä silleen, että mä olin semmoisella ohjatulla tunturihiihtoretkellä. Ja siellä mentiin vähän noiden merkittyjen reittien ulkopuoleltakin, niin me silloin hiihdettiin tätä Kuutamokurua pitkin tonne päin. Tässä me pidettiin evästauko ja sitten se opas piti semmoisen pienen tietoiskun tästä UKK-puistosta. Pinta-alaltaan suomeksi toisiksi isoin kansallispuisto. Mun mielestä Lemmenjoen kansallispuisto on
pinta-alaltaan isoin. Ja tää on toisiksi isoin. Olisiko kävijälukujen suhteen ollut sillain, että Pallas-Yllästunturin kansallispuisto on suosituin ja sitten tää on toisiksi suosituin. Joo, hyvä kun mä nyt täällä latelen näitä faktoja, jotta mä en nyt itsekään muista tarkalleen ottaen miten ne meni, mutta jotenkuten tollain. Alun perin tästä on siis luonnonsuojelijat halunnut tehdä kansallispuiston, mutta siihen ei olla suostuttu, kunnes ne ehdotti sitä, että tämä kansallispuisto perustettaisiin, jotta se voitaisiin antaa sitten Urho Kekkoselle 80-vuotis syntymäpäivälahjaksi. Niin sittenpähän hommat laitettiin vireille ja kansallispuisto perustettiin. Nyt mä lähden nousee tästä melkein näiden rautupäiden yli. Täällä ne juoksee karkuun raukat. Joku täällä on. Tuolla kävelee. En oo ihan yksin. Rautulammelle saavuttu. Oi. Vettä hakemaan. Täällä on viileä. Täällä on niin kylmä. Toi vesi on ihan jääkylmää. Huomenta. Mä olin tänään tuolla Rautulammen tuvassa yötä. Siellä oli mun lisäksi jopa 3 retkeilijää. Mä olin aika yllättynyt, koska täällä ei ole näkynyt kauheasti muita retkeilijöitä ja noikin sanoi, että ei ole kyllä yöretkeläisiä ollut. Että tää oli eka kerta, kun joku muu oli niiden kanssa tuvassa yötä. Yksi oli nyt palaamassa kiilopäälle tänään ja lähti tosta käveleen jo. Ja 2 muuta on vielä yhden yön tässä ja sit palaa kiilopäälle. Eli kukaan näistä ei ollut nyt ainakaan tulossa mun kanssa tonne syvemmälle UKK-puistoon. Saa nähdä, onko siellä sit ketään. Mutta oli tosi kiva tupa. Toi on ihan uusi toi tupa. Mä oon käynyt siinä 2 kertaa jo. Kerran kesällä ja kerran talvella. Muutaman vuoden vanha vaan toi tupa. Mulla oli myös uusi makuupussi. Se oli ihan mahtava. Se oli niin hyvä makuupussi. Se oli siis talvimakuupussi. Mutta tuolla nyt tietysti kun lämmitettiin tupa, niin oli ihan lämmintä siinä illalla, mutta mulla ei myöskään tullut kuuma sillä makuupussilla. Ja se oli nyt semmonen Women's Long-mallinen, eli 183 senttisille maksimissaan. Mä oon itse 170 senttiä, et siinä on vähän ekstraa, mutta se oli niin mukava, kun se oli niin iso, että sinne mahtui ihan kunnolla ja mahtui kääntyille ja kaikkea. Oli tosi kiva nukkua siinä uudessa makuupussissa. Nyt mä aion lähteä kiipeämään tätä kiilopäälle vievää reittiä pitkin, mutta
oikasta siitä sitten tonne Suomunruoktulle. Ja sieltä mahdollisesti vielä Tuiskukurulle tänään. Eli kyllä mulla olisi ajatuksena päästä Luirolle tällä reissulla. Mulla on kuitenkin viikko aikaa. Ja mä menen tällainen aika lyhyitä matkoja nyt sen takia, että tää on, päivän pituus on aika lyhyt. Valosa tulee 8 ja pimeä tulee ehkä 5, puoli 6 illalla. Mä yritän ottaa nämä päivät semmosina, että mä en pidä mitään kauhean pitkiä taukoja. Mä kävelen aika lailla. Mulla on valmiiksi jo lounas tuolla ruokatermoksessa. Myöskin sen takia mä haluan varata vähän enemmän aikaa, että jos tuleekin jotain suunnistuksessa ongelmaa, että mä vaikka eksyisin, niin mä en ois heti pimeän tulen pulassa, vaan mä pystyisin sitten etsiä jonkun tunturin lain ja katsoa sieltä sijaintia. Joo, mulla ei yksi, mikä mulla pitäisi olla, olisi semmonen GPS-laite. Sitä mulla ei oo, mutta mä luotan nyt siihen, että mä otan rauhallisesti. Onpas täällä paljon poroja. Tästä pitäisi jostain nyt lähteä sellainen polku tonne 15 vasemmalle, mikä veisi sinne Suomunruoktun risteykseen. Okei, mä tulin nyt ilmeisesti tähän Rautupäiden ylimmälle kohdalle. Mä oon nyt tossa. Mun olisi pitänyt mennä tota polkua pitkin, joten mä lähden nyt tänne päin. Tunturin lakee kohti tosta ja siitä pikkusen tonne päin pitäisi olla se polku. Ja se laskeutuu sitten tonne alas. Polku löydetty. Uhu. Jee, olipas jännää. Ekaa kertaa tällain kartalla ja kompassilla lähdin ilman polkua suunnistamaan johonkin päin. Eli nyt mä seuraan tätä vaan ja mun pitäisi päätyä risteykseen ja sitten siitä joen vartta pitkin sitten vihdoin ja viimein Suomunruoktulle. Yes! Jännittävää ja kivaa. Moi poro! Se on vaan mä. Täällä on aika kylmä tänään. Suurin piirtein -2 astetta oli tossa kun mä lähdin. Nyt ehkä vähän lämpimämpi. Musta tuntuu aurinko on paistanut. Mutta tänään ei taida mennä 0 yläpuolelle. Samoin huomenna. Mä oon nyt täällä Suomunruoktun tuvalla. Tää on ihan tyhjillään. Ei näy ketään muita. Katsotaanko sisällä. Mutta kello on nyt jotain 1, eli mulla meni tänne varmaan semmonen 3 tuntia. Mietin, että lähtisikö vielä Tuiskukurulle. Söin just lounasta tästä ruokatermoksesta. Mä lähdin ehkä vähän liian myöhään tänään liikenteeseen, että kello on nyt 1 ja mä haluaisin varata 5 tuntia tohon Suomunruoktulta Tuiskukurulle menoon. Joten mä jään nyt tänne yöksi. Tässä on nyt ihan suhteellisen pitkä odottelu. Tänä yönä pitäisi olla kirkasta, eli
mä toivon, että näkyisi revontulet. Mä oon vähän niin kuin revontulia varten tullut tänne. Tai sillä että mä toivoisin, että mä näkisin revontulet tällä reissulla. Niin nyt on kirkas taivas tänä yönä. No ainakin tähtitaivaan haluan nähdä. Ja mä oon täällä toistaiseksi nyt ainakin ihan yksin. Kello 4 ilta-auringossa täällä hakemassa vettä. Tonne tuli 2 ihmistä mun lisäksi tonne mökkiin ja toinen niistä on jatkamassa vielä laavulle tästä ja toinen jää yöksi tohon. Mua vähän jäi mietityttään, että olisi pitänyt lähteä aikaisemmin tänään, niin olisi kerennyt paremmin sinne Tuiskukurulle. Ei mua nyt haittaa jäädä tähänkään, mutta jos mä meinaan luirolle päästä, niin olisi ollut kiva päästä tänään jo Tuiskukurulle. Ehkä mä kokeilen huomenna mennä luirolle asti täältä Suomun Ruoktulta. Se voi olla pitkä matka, mutta... Huomenta päivää. Kello on nyt jotain 9. Mä lähdin kävelee. Oli tarkoitus lähteä 8 maissa heti kun tulee valosaa, mutta jotenkin tuossa aamulla vaan venähti sitten. Mä heräsin siis 6, eli 3 tuntia mulla meni tähän lähtemiseen. No, tossa oli semmonen pieni hiirihässäkkä, kun mä menin hakemaan mun rinkkaa. Mä olin pistänyt sen siihen ulos niin kuin niihin naulakoihin, mitkä on siinä ulkopuolella. Siinä tuvan seinustalla ulkona. Niin mulla oli siinä yöllä mun rinkka roikkumassa ja siellä oli mun kaikki ruuat. Niin sitten aamulla kun mä hain mun rinkan sieltä, niin kuului epäilyttävää liikehdintää sieltä sisältä. Ja sitten mä avasin sen, niin siinä oli heti siinä, kun mä avasin ton läpän, niin siinä oli hiiri. Ja sit mä hätyttelin sen siitä, että menes nyt. Sitten mä avasin sen ja otin sieltä niitä pusseja, katsoin, että mitäs täällä on tapahtunut. Ja sitten siellä ihan pohjimmaisena leipäpussissa oli vielä toinen hiiri. Ja se oli nakertanut itsensä ihan sinne leipäpussiin sisälle ja leivät sit meni siinä. Mutta ei voi mitään. Kyllä tätä ruokaa onneksi on. Ja tuolla oli mukava ihminen mun kanssa tuolla tuvassa tänään yötä, niin se oli sitten menossa takas kiilopäälle tänään, niin mä sain siltä sitten muutaman puuron ja eloveenakeksin ja tonnikalapurkin. Niin kyllä mulla tässä on ihan tarpeeksi ruokaa, mutta joo, täytyisi hankkia noille ruuille ehkä joku vähän hiiren kestävämmät pussukat sitten. Siinä nimittäin oli jo, kun mä illalla luin sitä vieraskirjaa, niin oli maininta, että siellä on hiiriä. Sitä varten mä pistinkin sen siihen seinustalle roikkuun enkä jättänyt vaan johonkin lattialle, mutta ei se näköjään auttanut mitään. Ei näkynyt revontulia yöllä. Harmillista, mutta oli kyllä tähtitaivas. Oli tosi kirkas täysikuu eilen yöllä, niin sen takia se tähtitaivaskaan ei ihan kauhean hyvin näkynyt. Mutta aamulla näkyi kivasti tähtiä, kun heräsi jo 6, niin oli vielä ihan täysin pimeätä. Mutta ei se mitään. Täällä oli tosi kylmä yö tänään. Ainakin säätiedotuksen mukaan -5 astetta, mutta voi olla, joku sanoi, että -8 oli sen laitteessa. Et nyt ehkä sellainen jännitys, mikä mulla eilen oli tästä yksin kävelystä, niin on jonkun verran ainakin hiipunut. Tuntuu ihan kivalta lähteä kävelemään tänne ja on niin nätti päivä taas tulossa.
Nyt mä oon täällä Vintilä-tunturilla matkalla Tuiskukurulle. Tässä näkyy muutama Metsähallituksen tyyppi mönkijöillä. 3 mönkijällä tuli vastaan, tai ne oli siinä kahvitauolla tuossa tunturin päällä. Ja kuulemma ei ollut Tuiskukurun tuvalla näkynyt ketään. Eli voi olla, että tänään vietän ensimmäisen yön täällä yksin. Täällä on tosi hienoa. Täällä on kaikki noi puut ihan tommosessa pienessä kuurassa. Säätiedotus sanoi, että täällä lumisadetta olisi pikkusen tiedossa nytten, mutta katsotaan miten käy, koska ei vielä ainakaan ole satanut. Täällä on ihan niin kuin hiihtoretkellä olisi, kun tää vesi on aivan jäätävän kylmää. Täällä on ihan tämmönen taikametsän tunnelma. Täällä on noi puut ihan valkoisia. Täällä sataa siis ihan pikkusen lunta. Mut ihan vähän silleen, että ei sitä tohon maahan juurikaan tuu. Mutta näihin puihin on tullut tämmöiset ihanat peitteet. Mä oon nyt täällä Tuiskukurun autiotuvalla. Kello on varmaan jotain 2, eli voi olla tästä vähän hankala enää lähteä eteenpäin. Joten enköhän mä jää tänne. Tässä on mun yritys myyriä vastaan, eli laitan ne tohon vaatepusseihin. Nyt ne ei toivottavasti pääse käsiksi. Mä esittelen mun lounaan. Eli mulla on täällä itse kuivattua hernekeittoa. Tää on ihan vaan siis purkista, tölkistä hernekeittoa. Mä laitan tätä tänne ruokatermariin. Jotain ton verran. Tästä tulee varmaan vielä 1 annos. Sitten mä pistän proteiiniksi soijarouhetta lisää. Katon verran. Sitten vaan kuumaa vettä päälle. Tässä on mulle valmis lounas, milloin mä ikinä haluankaan sen syödä. Aamupalaksi mulla on ollut nyt joka aamu puuroa ja sen päälle tämmöstä smoothie. Ja sitten kahvetta. Mä oon nyt lähdössä täältä Tuiskukurun autiotuvalta. Mä olin siellä tän yön yksin. Ja nyt mä oon suuntaamassa kohti Kotaköngästä tai ehkä jopa Lankojärveä, jos valosaa aikaa riittää. Ja mä käyn nyt ensin tossa tunturin päällä, eli mä menen vähän matkaa sinne, mistä mä eilen tulin, koska siellä toimii netti. Niin mä menen sinne tunturin päälle laittamaan viestin, että huomisella reitillä ei tule olemaan mitään paikkaa, missä voisi kuulua yhteys tai olla netti. Koska tänään, jos mä menen nyt sinne Kotakönkäälle, niin siinä matkalla ei tule olemaan mitään tunturia, eikä myöskään siinä matkalla Lankojärvelle. Niin todennäköisesti tänään ja huomenna mulla ei ole mitään kuuluvuutta. Niin mä menen sen takia nyt pikkusen takaspäin, että mä voin laittaa viestin ja tiedottaa tästä, koska muuten ne on huolissaan siellä. Oli kiva tupa. Oli erikoista olla yksin siellä. Tää oli eka kerta, kun mä oon yksin jossain leiripaikassa ja varsinkin siis tämmöisellä autiotuvalla. Mut oli aika luksuksellista, että mulla oli se koko tupa käytössä. Et mä sain siellä levittää mun kaikki tavarat ja käyttää sen koko ruokapöydän itselleni ja
Jos mä menen Kotakönkäälle, niin siinä voi olla se tilanne, että tänään mä en näe ketään muuta ihmistä taaskaan. Jännittävää, mielenkiintoista. Mut joo. Sen jälkeen kun mä oon tullut tuolta, niin mä lähden tätä tuiskukurua pitkin kävelemään sitten tonne päin. Ja täällä on aika pilvinen sää tänään, tai tämmönen sumunen. Mutta ei se mitään, ihan nättiä. Ja lunta ei oo enää, että kaikki se pienikin lumi, mitä eilen satoi, niin on sulanut pois. Ja Hirvenpapanoita. jaa, missäkään ne hirvet täällä mahtaa olla? Haluaisin nähdä sillain esimerkiksi toisella puolella tuiskukurua, niin jos näkisin hirven, niin olisi kiva. Mut en mielellään sillain, että kävelis vastaan. Mä oon nyt tossa kohtaa, eli vähän yli puolen välin. Mä otan tässä pikkusen tauon ennen kuin mä lähden ylittämään ton joen. Tossa näyttäisi olevan ihan hyvä kohta, kun siinä on tommonen puu, ettei tarvi ottaa kenkiäkään pois. Mutta mä syön tässä pikkusen suklaata ja jatkan sitten matkaa. En vielä syö lounasta. Kello on nyt jotain 12. Eli aika hyvin mulla on tässä vielä päivänvaloa. Pikkusen kaaduin tuossa mäessä. Se oli aika hankala kulkuinen, kun oli painava rinkka. Tossa on mun mielestä karhun tassun jälki. Toi noin. Noin 11 senttiä leveämmästä kohdasta. Mut siinä oli lehtiä päällä, niin se on varmaan vanha. Jännittävää. Ei täällä mitään karhuja oo. Ne on jo pelästynyt mun hölinääni tässä aikoja sitten. Ollaan jo aika lähellä laavua. Se on mukavaa, että mä oon pysynyt koko ajan aika hyvin kartalla sillain, että mä tiedän missä mä oon ja nähnyt ne maamerkit, mitä siihen karttaan on merkitty mun ympärillä. Kotakönkään laavulla ollaan. Yllätys, yllätys, täällä ei ole ketään muuta. Musta on ihan kiva nukkua laavussa ja kokeilla mun uutta makuupussia. Tää on vähän ehkä tällainen kaukana tosta joesta tää laavu silleen, että tää ei ole niin jotenkin tunnelmallinen. Mutta kyllä tässä yhden yön viettää. Nyt mä meen katsomaan itse asiassa, että onko täällä siltaa, koska kartan mukaan täällä pitäisi olla silta, jota pitkin mä huomenna sitten menisin. Mutta sit jotkut oli täällä kyllä kahlannut, niin jos ei ole siltaa, niin sit mä vähän niin kuin kattelen, että minkälainen se kahlaus on, että uskallaks mä. Koska mua vähän jännittää, kun toi vesi on niin kylmää, että jos mä kaadun siellä ja mulla ei ole ketään muuta täällä katsomassa, niin se on vähän riskaabeli. Joo, kyllä täällä oli silta, että en sit tiedä mitä ne yhdet oli täällä kahlannut, kun totakin pitkin pääsee. Olis ne sit tullut jotain toista kautta niin, että siinä ei ollut sit siltaa. En tiedä, mutta tosta mä menen huomenna yli
sitten Lankojärvelle päin. Matka jatkuu kohti Lankojärveä. Tää oli aika kiva paikka olla yötä. Nukuin ihan ok. Oli kiva nukkua laavussa ja makuupussi toimi tosi hyvin. Tänne tuli siis tossa ilta myöhään yksi ihminen mun lisäksi, mutta se oli teltassa tai tarvilla tuolla omissa oloissaan. Se ei sit tullut tähän laavuun. Mut sekin oli yksin täällä. Se lähti tässä samaan aikaan, niin katsotaan törmäilläänkö. Tänään siis Lankojärvelle ainakin, ehkä jopa Porttikoskelle täytyy katsoa. Jos tuntuu liian lyhyeltä tää päivä, niin jatkan vielä Porttikoskelle. Mut hyvä fiilis lähtee nyt kävelemään. Täällä on aika lailla samanlainen ilma kuin eilen, tämmönen pilvinen ja pikkusen ehkä tuulisempi. Tää on hieno. Pikkusen sinistä taivasta näkyvissä. Mahtaisiko tänään tulla kirkas yötaivas? Ollaan nyt tossa melkein Lankojärvellä. Tässä pitäisi nyt ilmeisesti ottaa sitten kengät pois ja kahlata. Tulee olemaan kylmää toi vesi. Uaa!
Mä söin just lounasta tässä Lankojärven tuvan edustalla. Mä en jotenkin saanut sitä kaasupulloa liitettyä siihen polttimeen tuolla sisällä. En tiedä miksi, se ei jotenkin naksahtanut. Mutta mä tein trangialla sitten tässä ruokaa ja kello on jotenkin taas 2. Mä en tiedä miten siinä aina käy niin, että niinä päivinä kun mulla olisi mahdollisuus ehtiä jonnekin, niin mä lähden liian myöhään. Ja sitten taas niinä päivinä, kun mä en lähde mihinkään, niin mä lähden liian aikaisin. Eli mä päätin nyt, että mä en lähde enää sinne Porttikoskelle, koska se on varmaan muutaman tunnin matka, koska siinä myöskin se silta on silleen vähän siellä poispäin, niin kuin ehkä kilsan siellä poispäin vielä täältä. Eli siihen tulee pari kilsaa lisää siitä, että pitää kiertää sen sillan kautta, koska se ei ole mitenkään kahlattava se. Tää on tosi kiva tää Lankojärvi. Tästä olisi ihan mahtavat näkymät tänään revontulille, jos ne vaan sattuisi mitenkään mahdollisesti näkymään. Täällä on tällainen suht pilvistä nyt, mutta aurinko kyllä pilkottaa tuolta pilvien lomasta, että se on mahdollista, että vielä illaksi kirkastuisi. Täällä on niin kiva ilma, että mä lähdin pikkuselle iltakävelylle. Kello on kylläkin vasta 4, mutta pimeä alkaa kohtapuoli jo tulla. Mä kävelen tällaisen kierroksen ympäri, mikä tässä Lankojärven tuvan ympärillä menee monta polkua. Niin tässä on tämmönen kiva kierros, niin mä menen vähän katselemaan, että täällä on aika paljon telttapaikkoja täällä Lankojärvellä. Mä luulen, että tää on aika suosittu kesällä, koska tää on vaan suurin piirtein 20 kilometriä Kiilopäältä. Niin tää on semmonen sopiva ensimmäinen pysähdyspaikka varmaan monen retkeilijän suunnitelmissa. Itekin mä vähän haaveilen, että tulisi tänne joskus silleen, että menis oikein tonne syvälle, tonne itään. Nyt on hankala, kun tää päivä on näin lyhyt, tää valoisa aika, mutta sitten kesällä, kun ei ole mitään väliä sen suhteen, niin musta tuntuu, että mulla riittää kävelemiseen jaksamista kyllä niin kuin vaikka 12 tuntia putkeen tai 15 tuntia putkeen, niin kuin joskus siellä Japanissa pääsi käymään, niin mä voisin oikeasti silleen mennäkin ihan tonne, lähteä Kiilopäältä ja mennä ihan tonne itään ja nähdä kaikki paratiisikurut ja lumikurut ja kaikki noi, koska mä en ole koskaan vielä käynyt siellä. Et kaukaisin paikka, missä mä oon käynyt, oli Sokosti ja sielläkin olisi kiva uudestaan vielä käydä. Niin ehkä mä teen joskus silleen, että mä lähden Kiilopäältä ja ensimmäinen yöpyminen olisi tässä Lankojärvellä. Se voisi olla aika kiva, koska musta tuntuu, että se Rautulampi on tosi ruuhkainen silloin kesällä varmaan, koska siellä on sekä semmosia yhden yön retkeläisiä, että sitten monille se on ensimmäinen pysähdyspaikka myös. Täällä on ihanaa nyt, kun on pikkusen lämpimämpää, siis mittarin mukaan jotain +6. Ja ajattelin, että mä voisin oikeasti mennä uimaan tänne järveen kohta, koska mä en ole nyt 2 päivään käynyt kunnolla uimassa. Että mä oon vaan käynyt silleen osittain. Huomenta. Nyt mä lähden Rautulammelle päin. Täällä on tänään pilvinen, ehkä pikkusen tuulinen sää. Nukuin ihan hyvin tän yön ja mä sain taas olla yksin tuolla tuvassa. Ei tullut ketään muita. Eli nyt 2 päivään ainoa ketä mä oon nähnyt on se yksi retkeilijä, joka jatkoi eilen jo Rautulammelle. Yöllä oli kirkas taivas ja näkyi tähtitaivas, mutta ei ollut revontulia valitettavasti. Tuolla Rautulammella onkin sitten retken viimeinen yö ja huomenna odottaa jo bussi Kiilopäältä. Aatella, että tää on näin nopeasti mennyt tää viikko. Reitti täältä Lankojärveltä Rautulammelle menee Rautuojaa pitkin, eli ihan matalalla koko ajan. Luultavasti tämmöistä aika samanlaista maisemaa tiedossa koko matka.
kun mä pääsen Rautulammelle, niin mä käyn sit siellä vähän tunturin päällä lähettämässä viestiä. Mutta ei pitäisi olla kauhean pitkä matka, tää on vaan joku 8 kilometriä. Eli siihen menee varmaan pari tuntia. Täällä on aika paljon tommosia palaneita puurunkoja. Eli varmaankin salama on iskenyt niihin. Täällä on tosi lämmin tänään. Mun piti ottaa noin hanskatkin pois, kun meinas tulla ihan kuuma. Aatella. Nyt piti olla niin kuin alkutalvi. Mutta täällä on ihan tämmönen, täällä on ihan syksy tai tämmönen jopa semmonen Suomen kesä. Sipulia ja sieniä paistetaan. Mä lisään tonne sulatejuustoa, kun ne myyrät söi sen leivän, minkä päälle mun piti laittaa tätä. Sitten mä laitan vielä tämmöiset jämät, mitkä multa jäi yhdeltä päivältä. Tämmönen sienijuustopata tästä tuli. Jee, ja teetä. Nyt on retken viimeinen yö takana ja matka kohti Kiilopäätä takaisin bussipysäkille. Voi. Tänään on onneksi aika kiva ilma. Täällä on pilvistä, mutta noi tunturit näkyy nyt kokonaan. Toisin kuin eilen ne oli ihan sumussa noi tuntureiden päät. On kyllä haikeeta. En haluaisi lähteä taaskaan. Vaikka mä viikon vietin täällä, niin mitä enemmän täällä on, niin sitä vähemmän haluaisi lähteä. Pakko varmaan tulla takas ensi kesänä tai joskus. Ne, ketkä on jo käynyt täällä näitä uusia Rautulammen tupia katsomassa, niin kertokaa, että mitä mieltä te olette näistä. Nyt, ennen kuin mä kerron mun mielipiteen. Mä oikeasti tykkään näistä tuvista. Tuolla vieraskirjassa on vähän ristiäviä mielipiteitä, joka oli silleen, että asuntomessukohteet ei miellyttänyt, joten jatkoimme Lankojärvelle. Mutta mä tykkään näistä. Toi on tosi kiva toi autiotupa siitä, että se on niin valosa. Mä tykkään siitä tosi paljon. Ja myöskin, että se laveri on ihan kokonaan kiinteä. Että siellä ei ole niitä rakoja välissä, koska sinne aina tippuu korvatulpat sinne rakoon. Niin tässä on tosi kivaa se, että se on semmonen. Ja se valoisuus ja ne ikkunat on vaan
niin mukavat, että sit aamulla kun herää siitä ikkunan vierestä, niin voi heti katsella, että minkälainen sää siellä on tänään. Ja täällä varmaan normaalisti on aika paljon porukkaa, mutta tällä kertaa mä olin yksin täällä yötä. Nukuin tosi hyvin. Täällä tuvassa saa tosi hyvin nukuttua. Ja nyt mä lähden kohti Kiilopäätä. Ei tekis mieli lähtee. Heippa Urho Kekkosen kansallispuisto. Oli taas niin mukavaa. Vaikka Japanissa mä näin mahtavimmat maisemat, mitä mä oon ikinä nähnyt, uskomattomat vuoristot. Täällä jotenkin sit kuitenkin vaan tulee niin rauhallinen olo. Koska täällä pystyy olemaan niin monta yötä ja niin pitkään täällä samassa paikassa, että ehtii mennä semmoiseen moodiin. Mä sanoisin, että mä tykkään tästä paljon enemmän kuin Japanissa vaeltamisesta. Jollain tapaa. Tulee koko ajan pientä pisaraa. Se siitä aurinkoisesta säästä. Mä olin tässä Kuutamokurun kohdalla ja kohta Niilanpää ja sitten Kiilopää. Ihan kohta perillä. Voi ei, mä en halua olla perillä! Takaisin Kiilopäällä. Mä menin ihan sekaisin, kun mä tulin jotenkin tähän tien varteen jostain syystä. Tulin jotain autotietä vahingossa sitten. Mutta joo, nyt mä odottelen bussia seuraavan tunnin ja syön lounasta. Ai että. Olipa ihana reissu. Oli kyllä tosi onnistunut. Tällä kertaa oli fyysisesti aika helppo reissu, että noi päivämatkat oli tosi lyhyitä. Yleensä jotain semmosia 2 tai 3, ehkä 3,5 tunnin päiviä. Niin silleen ainoa mitä mä olisin ehkä halunnut olisi pikkusen niin kuin rankempi kokemus vielä. Silleen, että olisi tullut niin kuin oikeasti jossain kohti fyysisesti väsy ja olisi pitänyt tsempata itteensä. Nyt joutuu vaan tsemppaamaan sillä lailla, että jaksaa olla ne pimeät illat siellä mökeissä yksin. Mutta täällä oli nyt vaan niin vähän sitä päivänvaloa, että kauhean pitkälle ei ehtinyt. Tai no ois ehtinyt, mutta sitten jotenkin halusi olla kuitenkin suht varovainen sen kanssa, että en mä joudu pimeällä käveleen. Niin sitten päätin sitten aina jäädä sillain suht lyhyisiin matkoihin. Mutta jos jotain tekisin toisin nyt, niin tietysti silloin ei voinut tietää, minkälainen se sää tulee olemaan tarkalleen, niin tavallaan en tekisi mitään toisin. Mutta jos niillä tiedoilla, mitä nyt on, niin olisin mennyt suoraan sinne Suomunruoktulle vaan ja luirolle siitä, että olisi tosi hyvin kerennyt, olisi päässyt saunaankin. Retkeilijäkiintiö oli tällä kertaa jotain noin 20 ihmistä näkyi tämän koko viikon aikana. Ja suurin osa siis päiväretkeilijöitä tässä Kiilopään ympäristöllä. Kävelijöitä ja pyöräilijöitä. Ja sitten oli 3 Metsähallituksen työntekijää mä näin. Ja sitten 6 ihmistä mä näin semmoisia, jotka oli yötä tuolla myöskin. Eli ei ihan hirveän montaa. Ja siinä oli myös sellainen muutaman päivän jakso, kun mä näin vaan sen yhden toisen. Oli kaikin puolin ihan mahtava reissu ja mä ootan jo innolla, että mä pääsen tänne uudestaan. Ensi kerralla mä haluan mennä pidemmälle. Kiitos kun katsoit videoa ja olit mukana täällä. Nähdään ensi videolla. Moikka moi!